Te vanhemmat olette antaneet tälle lapselle nimen Eveliina Suvi Katriina. Mä olen Eveliina Mäki, 21 vuotta, ja mulla on ollut syntyessä vasemmanpuoleinen huulien suulakihalki. 10. kesäkuuta 1997 synnytyssali. Pyydetään katsomaan vauvaa, joka juuri syntynyt juoksevasta vihreästä vedestä ja todettu huulikitalakihalkio. Muita anomalioita ei todeta. Äidin raskaus edennyt normaalisti. Virpi, Eveliinan äiti. Kaikki meni ihan samalla tavalla kuin kaksi edellistäkin raskautta. Ei ollut mitään poikkeavaa. No jäljistäpäin ajattelin, että halkio saattoi johtua siitä, että sairastin vakavan rajun flunssan juuri niillä raskausviikoilla, kun sikiön suun alue kehittyy. Ensimmäinen fiilis, ihan rehellisesti sanottuen, oli synnytyksen jälkeen se, että kun sanottiin, että on tullut tyttö, niin se oli se kaikista tärkein. Kaikki muu tuli sen jälkeen vasta. Ei se halkio tuntunut niin pahalta, koska mä tiesin, mikä halkio on. Tosi olihan se yllätys, että se sattui meidän kohdalle, mutta ei se tuntunut miltään maailman lopulta. Mä olin vaan onnellinen, että mä olin saanut kahden pojan jälkeen tyttären. Arki oli loppujen lopuksi yllättävän paljon samanlaista kuin kahden ensimmäisen lapsen kanssa. Samalla lailla keitettiin korviketta. Ainut ehkä poikkeava tai suurin poikkeus oli se, että Eveliinalle ei voinut antaa tuttia. Se oli vain erimoista, eikä me yritetty edes kehitellä tutille mitään korviketta, niin kuin on kuullut, että jotkut saattaa jostakin unirätistä tai muusta vastaavasta. Niin ei meillä semmosia ollut. Olihan mä tietysti ostanut huvitutin vauvaa varten, koska vauvallahan on, pitää olla se tutti. Ja se tuli vastaan sitten, kun Eveliina oli jotain vuoden vanha ehkä, puolentoista. Joka tapauksessa hän ei ymmärtänyt, että miksi tuttia syödä, ja minä annoin sitten kokeilla, että tämmöistä vauvat yleensä syö. Tai pitää suussaan. Ja se, meillä on valokuvakin siitä, kun Eveliina kokeilee tuttia suuhun, mutta kyllä se äkkiä sen otti pois ja pyöritteli päätään ja näki, että se ei oikein ymmärtänyt, minkä takia tämmöistä kumminpalaa pitäisi pitää suussa. Lokakuu 1997. Korjataan huuli Millardin menetelmällä ja samalla niin sanotulla göteborilaisella tekniikalla suljetaan pehmeä suulaki. Liimakorvataudin takia korvalääkäri putkittaa molemmat tärykalvot. Vuoden iässä tehdään kesän kynnyksellä 1998 kovan suulan sulku. Se ensimmäinen leikkaus Helsingissä, missä suljettiin huuli ja pehmeä kitalaki, niin olihan se jännittävää ja kieltämättä se oli pelottavaakin. Mä muistan, että ennen kuin vietiin vauva sairaalaan operaatiota varten, niin otettiin siinä jokunen valokuvakin, että se on niin kuin viimeistä päivää tämän näköisenä. Se halkio menee nyt tällä reissulla, eikä se ole enää samannäköinen, kun me lähdetään täältä kotiin. Se voi kuulostaa hassulta, mutta siihen ulkonäköön oli jo niin tottunut, tavallaan kiintynytkin, että onko se sitten enää sama Eveliina, kun täältä lähdetään kotiin. No totta kai se on sama, mutta vaan erinäköinen ja niinhän se pitää mennäkin. Sitten sen jälkeen vuodenikäisenä kovan kitalain suljenta Helsingissä. 10 vanhana tehtiin luunsiirtoleikkaus, eli lonkasta otetaan luuainesta, joka siirretään sitten tuonne yläleukaan puuttuvaan hampaan kohtaan. 4. suurempi operaatio
oli sitten tuo kitalain pidennysleikkaus, mikä tehtiin Seinäjoella. Mulla 16 vanhana ensimmäisen kerran ajateltiin, että nyt on kaikki ohi, eikä enää sovittu mitään käyntejä tuonne Husukeen. Mutta siinä sitten, kun alkoi tulla lisää ikää ja kumminkin jonkin verran vielä kasvoi, niin sitten kävi sillä lailla, että se mun suullakin jäi liian lyhyeksi. Jorma Raution kanssa sitten keskusteltiin, että mitä tälle voitaisiin tehdä, ja Jorma sitten päätti, että kokeillaan tätä furloun repalatoplastia, eli siinä niin kuin leikattiin 4 osaan tuo suulaki ja sitten se palapeli koottiin uudelleen. Kamalia lääkärikokemuksia, jos niitä nyt niin voi sanoa, niin jos lähdetään ihan vauva-ajasta, niin onhan se kamalaa, kun joudutaan ottaa esimerkiksi sairaalassa vauvalta kipsivalusuusta. Sä joudut pitämään vauvaa sylissä kaikin voimin, ettei se pääse liikkumaan. Ja sitten laitetaan semmoiset valtavat muotit. Nehän oli aivan järkyttävän suuret. Niin laitetaan ne muotit suuhun. Ja ne pitää vielä olla paikallansa jonkun aikaa, että niihin jää se muoto. Tuntuu, että se lapsi tukehtuu. Ja mä joudun vaan pitämään sitä. Että mä tiedän, välillä tuntuu, että me kumpikin huudettiin ja itkettiin siinä yhtä aikaa siinä hammaslääkärin tuolissa esimerkiksi. Kun ne osasta piti niin kuin väkisin tehdä. Ja sitten vielä kun oli isompikin, niin ei siinä auttanut selitellä, että sun korviin nyt katsotaan tai sun suuhun nyt katsotaan. Eihän lapsi, kun se pelkää, niin eihän se kuuntele mitään. Ja sitten kun sä joudut äitinä pitämään kiinni, että sulle saadaan tehtyä ne tutkimukset tai muut hoitotoimenpiteet, niin kyllähän se raastoi sydäntä oikeasti. Monet halkiolapset kärsivät jossain kohtaa skretorisesta otiitista eli liimakorvasta. Normaalisti välikorvaan kertyvä neste valuu esteettä ulos välikorvasta nenän ja kurkun takaosaan korvatorven kautta. Liimakorvataudissa neste muuttuu liimamaiseksi ja jää välikorvaan jumiin, vaikka tulehdus korvassa paranee. Liimakorva ei välttämättä aiheuta lapselle mitään oireita. Epikriisi vuodelta 2003. Vasemmalla koko tärykalvon pinnan kattavat verikarstat, joista osa saatiin imettyä pois. Otomikroskopiassa yritettiin puhdistaa loppuja, jolloin kultaputken varsi tuli näkyviin. Putken päällä erittäin paksu hankala verikarsta, jota ei pysty itkevältä lapselta poistamaan. Fyysisiä ongelmia tuo halkio on aiheuttanut hampaiden lisäksi. Olen ongelmia vähän korviin, että mulla on ollut liimakorva pienenä. Ja putkituksia on lukemattomia, että en mä edes tiedä moniako niitä on ollut. Eikä mulla korvat vieläkään ihan kunnossa ole sillä lailla, että mulla on arpeutuneet tärykalvot, mutta ollaan todettu sitten vanhemmiten korvapuolilla, että asialle ei nyt oikeastaan se mitään enää voida tehdä. En mä koe, että se vaikeuttaa mun elämää. Ei se aiheuta mitään merkittäviä jokapäiväisiä ongelmia. Hampaiden kanssa mulla on ollut enemmän ongelmia kuin korvien kanssa, että mun aikomishoito kesti sellaisen 10 vuotta. Ja siihen aikaan sisältyi 4 erilaiset raudat, vai peräti 5. Ja nyt mulla on sitten edelleen käytössä tämmönen retentiolevy öisin, että saadaan ylläpidettyä tätä tulosta, mikä on 10 vuoden aikana saatu aikaan. Epikriisi vuodelta 2011. Otomikroskopiassa oikea korva rauhallinen. Vasemmalla selkeä vetäytymä, joka on posteorisemmin kuin aiemmin. Kuitenkin promonttoriumiin kiinnittyy tärykalvo osin. Valsalvaten tärykalvo nousee, mutta pieneltä alueelta on kiinnittynytkin tällä hetkellä. Olemme tilanteessa, johon nyt tulee tyytyä. Mikä parasta kuitenkin, että vaikka paljon on jouduttu käymään lääkärissä poliklinikalla, niin onhan tämä Suomen terveyshuolto aivan mahtavaa. Suomessa tämmöiset hoidot ei kaadu mihinkään rahaan eikä siihen, että olit siinä rikas tai köyhä, että etteikö sulla olisi varaa hoidattaa lasta. Koska on monia maita, joissa halkiohoito ei ole niin itsestään selvää kuin meillä täällä. Mä en pidä halkiota vammana, koska vamma luokitellaan ainakin vielä sanakirjassa sellaiseksi asiaksi, joka vaikuttaa tai rajoittaa sun elämää. Ja mä en koe, että halkio on vaikuttanut tai vaikeuttanut mun elämää. Ja tästä päästään siihenkin, että miten
halkiota kuvataan vammaksi. Ja halkiolapsena, halkionuorena, mulle tulee itselle siitä jopa hieman loukattu olo, jos joku sanoo, että mulla on vamma. Kyse ei ole siitä, että sana vamma olisi kirosana tai se olisi kamala asia. Kyse ei ole siitä, vaan kyse on siitä, että kun mä en koe, että mun halkio on vaikeuttanut mun elämää 21 vuotta päivittäin. Mutta kyllä mun koulu-uralle mahtuu 8 vuotta koulukiusaamista. Se ei lähtenyt halkiosta, se lähti semmoisesta yleisestä syrjimisestä ja haukkumisesta. Ja sitten vasta kun he sai tietää, että mullahan on myös halkio, niin siitä sitten keksittiin kaiken näköistä kettuilua. Että se oli aluksi kaikkea muuta. Se halkio tuli siihen kuvioihin vasta myöhemmin, mutta sitten kun se tuli, niin se oli aika monesti sitten se syy, mistä haukuttiin ja miksi haukuttiin. Se kiusaaminen, sehän tuntui ihan kamalalta. Mua niin otti se päähän, että nämä, jotka kiusaa, nostaa itteensä toisten yläpuolelle ja luulevat olevansa jotenkin parempia. Ja sitten se, että nämä, jotka kiusaa, niillä ei ole mitään käsitystä siitä, mitä me ollaan menty läpitte. Paljonko on jouduttu kärsimään kipuja, kuinka paljon kaikkea ylimääräistä meidän elämään tulee halkion takia. Ja sitten joku kehtaa tehdä siitä jonkun, tehdä sitä pilkkaa. Varmaan yleisimmät haukkumasanat, mitä halkio mulle toi, oli vammainen ja vinonenä, mutta nämä sanat ei ole jäänyt kummittelemaan mun mieleen mitenkään erityisesti. Se, mikä mun mieleen on jäänyt kummittelemaan ja sen muistelu tekee nykypäivänäkin vielä kipeää, on se, kun 7. luokalla mun pahin kiusaaja kysyi multa, että ootko sä joku vitun epäonnistunut koeputkilapsi? Ja sun äitiäs varmaan hävettää, että se on saanut tollasen lapsen. Mä en muistaakseni kertonut tätä ikinä äidille. Mutta onneksi mä nykyään tiedän, että mikä on totta ja mikä ei. Mä tiedän, että mä en ole mikään vitun epäonnistunut koeputkilapsi. Ja mä tiedän, että mun äiti ei häpeä mua, vaan päinvastoin. Mun äiti on musta ja mun veljistä ylpeä. Ja se sanoo sen ääneen.